Siinä on karkkia immeiset. Jos haluatte tietää, että kupu kasvaa. Oli. Tässä on mammuttimarkkinat Sittarissa. Oho, anteeksi. Siinä on Suomen leijona. Tai maskotti, mikä tää lehtikin hajoo melkein kuin niin. Johan siinä yksi maailahtikin. Näetkö? Tossa, kukas tämä herra on? Hekhil Hietanen. Tossa on Kalervo Kummola. Jussi Olkinuora. Niin on. Saipastakin tuttu. Saipastakin tuttu leijonanmolaari Jussi Olkinuora oli hyvällä tuulella sunnuntain mediatilaisuudessa. Aha. Joku sä ei ollut. Olipas. Sitten täällä on tämmösiä kuvia. Nätti ja oraava. Niin, kangasvuokko. Siinä katsoja alkoi kolkittaa rannasta ja se yksi katsoja kuva. Tuntsit se sen. Jep, jep. Siinä pitäisi olla lehtikatsaus tuosta. Aivan, mitä salatus tapahtuu? Toivoton. Tänään salattujen nimi on Toivoton tilanne. Että tää näin. Ai johtuu se noin. Ja tässä on tämmönen puliukko, hou hou hou. Missä? Tuo. Tämä pukki tässä, hou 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 hou, äv äv äv. Ja tuossa on toinen puliukko. Ai jaha. Että tää on tässä tämmönen juttu.